Tässä on sitten Rexin hopia liisteri. Tässä on sellainen liisteri, että pelkällä hopia liisterillä on voittanut monta kertaa yksistään tällä Holmenkollenilla 15 pikamatkan. Ja silloin kun me voittiin kultamitalli 4x10 km viestissä 76, niin tätä hopia liisteriä alla ja Rexin räkää päällä ja kultamitallita paukahti. Eli nämä kaksi on oikein tosi fanaattisia voiteita tänä päivänäkin, puhumattakaan silloin.